Kyllä, jees, moro vaan kaikille. Sain tosiaan Mr. Hermettisen tänne ottamaan meikäläistä kuvauksia. Se on mulle tosiaan muuta kuin webkamera. Niin tarkoitus olisi avata Jimsiltä. Tuosta näkyy Jimsiltä tullut paketti. Eli Jimsi on tosiaan lähtenä mulle ilmaisteeksi joka ikisen tuotteen. Mulla ei tarvi mitään, mutta tehdä vähän mainosta näillä mun videoilla. Kiitokset Jimsille, eli aika avokädistä porukkaa. Katsotaan, mitä täällä löytyy. Kaikkea tosiaan Logitechin tuotteita. Mä otan vaikka näppäin mistöstä. Eli kyseessä on G413 Carbon. En saa tästä vielä sanoa sen enempää. En ole hirveästi tutkinut asiaa. Kohta se nähdään. Voidaan tuossa vielä tosiaan, mitä toi näppäin mistä kuulostaa ja näyttää tuossa videon lopulla. Otan noin tuota pois. Sitten on Logitechin G633 Artemis Spectrum. Näitä kulkeita mä oon aika kauan halunnut. Mä en oo kerrannut ite niitä ostaa vielä, mutta mä oon niitä pihi. Mutta nyt pääsen niitä ainakin kokeilemaan. Ja sitten vielä Logitech Pro. Olikohan tää joku Jimsin sivuilta löytyy jollain Logitech G Pro nimellä tai vastaavaa, tai ainakin Logitechin sivuilta se oli joku G Pro. Tässä lukee vaan Logitech Pro. Mutta tosiaan, tän hiiren mä itseasiassa tiedän entuudesta, tää on oikeesti hyvä. Tykkään tästä hiirestä, joka klikkailee paljon, niin kuin semmonen tosi kliksuva ääni, niin tää on oikeesti hermettinen ostos. Ja sitten täällä oli vielä yksinäinen sukulaku, se on kuule kameramiehen pakka. Ai jumala kekka. Kyllä, halvataan. Ei vaan kyllä mennyt etuosarjon kahvit tästä hyvästä. Mutta joo. Mä en saa niistä sanoa vielä sen enempää. Pitää melkein iskeä ne koneeseen kiinni ja rupea kokeilemaan. Miltä ne näyttää ja kuulostaa. Tässä oli tää näppä, mistä se luottiin, kun mä katsoin, niin joku Romer G niin kuin nää näppäimet on Romer G näppäimet. Ja se sanoo jollekin enemmän, mä en tiedä itse. Mutta kohta nähdään ja kuullaan mitä ne kuulostavat. Eikä ruveta iskeä niitä kiinni. Kyllä, eiköhän aloita näppäimistä. On kyllä aika tylsä mattoveitsi, kun ei meinaa muovin palalle pärjätä. Noin. Joo, mitä sieltä löytyy? Ai että. Se on muuten hienon näkön. On se aika siisti. mitä hittää? Tää on jotain lisänäppöjä ilmeisesti. Sehän voi olla, tuleeko siellä noi värilliset näppöjät noihin VA, SD-hän ja nuolin. Ainakin joissain tulee. Mitä että? En tiedä, tässä on. Tässä on eniten käytetyimmät näppäimet, niin niille ilmeisesti varakappaleet. Ai niin, jos hakkaa liian kovaa, sitten sä voit uusia ne. Ilmeisesti. Kuluu puhki. Kaikkea ne kyllä ajattelee siellä niin kuin kaiken varalle tommoset. No joo. Se on eka, miksi mä näen tommoseen tulevan. Sama. Sitten avataan ilman rikkumatta. Ihan kun avasetaan joululahjaa. No joo. Kaataan kohta vielä, mitä se näyttää valojen kanssa. Ääni on ainakin suht hermeettinen. Se on kyllä oikeesti hieno. Mukavan pieni näyttää, niistä ei mitään ylimääräistä. No joo. Otan se tonne odottelemaan. Seuraavaksi voisimme iskeä Artemis Spectrumin kimppuun. Katsotaan, että mattoveitsi nyt kykenee päihittämään muovin.
Otetaan tää täältä vaan näin. On semmonen secret avausmekanismi. Selvästi. Pistetään hetkutella sieltä ulos noin. Tuolta näyttää. Pretty nice. Mitäköhän päin nää tulee päähän? Sitä en tiedä, miten päin nää tulee päähän. Varmaan näin päin. Miltä se tuntuu? Aika hermeettinen ensivaikutelma. Olis niissä mitään merkkiä, kumpi minä kumpaan? Ai mitä merkkiä? Niinku L tai R. Ei näe. Kyllä näe. Onks noi muuten Bluetooth-kuulokkaat? Vois niissä johto? On näissä johto. Joo. Näinpä, että on pakko tulla ton mikrofonin takia. Joo. Joo. Kaapeli vielä messiin. Mitä, kaksi kaapelia? Mitkä kaapelit siinä on? Olis toi toinen toi normi auksi. Siis PC ja sitten on ääni. Omalla kautta kannattaa käyttää. Laitaisi ne molemmat kiinni. Toi on kyllä hyvä kysymys. Joo, sitä meidän täytyy selvittää kummalla me isketään se kiinni. No, täytyy perehtyä siihen kohtaan. Niin, tässä on joku ohje. Kuulokkeet laitetaan USB:lla kiinni. Jos haluaa puhelimeen, se laitetaan tuolla 3,5. Aha, eli siinä tulee vaan normi AUX-piuha ja sitten USB-piuha. Joo. Okei. Okay. Selvisi se asia. Näin ollut ja sitten toi päällä. Ja toi muovi tästä vielä muuten tuolta. Noin ikään. Näköjään tää vielä. Jees. Se tohon ja sitten vielä Pro-hiiri. Tää on kyllä hermeettinen herkku. Mä oon tätä kokeillut itse asiassa aikaisemmin. Onks toi semmonen säädettävillä painoilla? Tää ei oo. No joo. Tää painaa muistaakseni noin 100 grammaa tää hiiri. Vitsi, tää mattoletsi on kyllä ihan perusista ihan oikeesti. No, ne voisit katon leikkaa pois noin, jos et haluu nyt mattoletti kohtiin. No, katsotaan. Siellähän se on. Hermetisöitynyt hiiri. Tää kliksuu ihan saakelisti. No, onpa hyvä ääni. Kyllä. Onkohan tää... Ja sitten pitää alaspäin tätä omituista ääntä. Näin tää ihan... Aattelin, että onks tää rikki. Sekoilla vaan. Jos tosiaan tykkää kliksuvasta hiiristä, niin tämä on oiva valinta, eli Logitech Pro. Otetaan se tulee tosta. Isketään se takaisin tänne. Pitää olla varovainen, että mä rikon mitään. Rikon mitään. Noin. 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 Jees, sitten voidaan ruveta asentamaan. Täällä vedetään onnessaan, kuulkaa, mikä asennuslakua. Täällä lyödään tarkkoja asetuksia hiirellä. Tulee niin pirusti headshotteja. Kyllä vain. Kyllä, siinä ne komeilee. Tuntteet värit on, koottaa paketista, paitsi että... Noi oli siniset, noi, toi Logitechin, noi kuulokkeet oli siniset, toi väriltä, mä laittin ne punaiseksi. Tää hiiressä tehdasasetuksessa toi vaihtelee, kun toi väri koko ajan. Näppäimistä värejä en oikein koskenut. Ja tommonen värimaailma.
Kyllä. Mm. Kokeillaan kirjoittaa jotain tällä olulla näppäimistöllä. Tuota kuulostaa näppäimistö ja sitten vielä hiiri. Hiiri kuulostaa... Se on äänekäs, mutta jos tykkää tämmöstä klikkailevasta hiirestä, niin on aivan loistava valinta. Mä veikkaan, että hiiri painaa sen 100 grammaa. Näkee varmaan tarkan painon sieltä sivulta, Logitechin sivulta tai Jimpsin sivulta. Kyllä. No. Jees, eli tosiaan Jimpsiltä saatiin nämä tuotteet. Käykää ihmeessä katsoa itselleen ne omat. Tuolta esim. Katsotaan se hiiren paino vaikka tosta, mä oon itteeni kiinnostaa. Hän saa kirjoittaa. Logitech Pro. Siinähän se on. Tää on oikeesti, jos tykkää olisi klikkailla sitä hiirestä, on mun mielestä paras mahdollinen ostos. Paino pelkkä hiiri 23 grammaa, okei. Okay. Se on kevyempi kuin mä ajattelin. Tää tuntuu niinku paljon vakaammalta kuin niinku, mitä yleensä ton painosta hiiret on. Suosittelen. Jims. Jees, moro vielä kaikille. Sen verran halusin tästä vielä Jimpsistä puhua, että mä aika monesta firmasta pyysin että halusiko ne auttaa meikäläistä, että lähettää mulle jotain tuotteita ja voisin kertoa sitten teille äidille mun mielipiteet niistä tuotteista. Kukaan muu firma ei oikein vastaillut mun viesteihin tai ollut kiinnostunut. Jimpsiltä haluttiin ihan suoraan, että joo, mulla on kiinnostuneita, laitan sulle tuotteita. Sun ei tarvitse kertoa sun katsojille, mitä tuotteita sä käytät ja kertoa sun mielipide niistä. Ei pyydetty mitään muuta, ihan käsittämättömän hienoa. Ja mitä mä oon nyt näitä tuotteita testannut, mä oon todella iloinen. Ja sen verran mä voin vielä mainita, mä oon itse Jimpsiltä tilannut henkilökohtaisesti. Mä tiedän monta äijää, jotka on tilannut Jimpsiltä tuotteita. Ja sen verran mä voin sanoa, että Jimpsillä on nopea toimitus, hyvä palautusoikeus ja hyvä takuu. Mulla on itse henkilökohtaista kokemusta näistä. Et sen verran mä voin teille luvata, jos Jimpsiltä tilaatte tuotteita. Ja käykää ihmisiä katsoa itselleen tuotteita täältä Jimpsin sivuilta. Täällä on todella hyvä hinta ja tää on kyllä paikka, mistä jos mä tilaisin jotain, mä tilaisin Jimpsiltä niin kuin jatkossa. Mä oon todella iloinen. Tästä on kiva jatkaa. Kiitos vielä, että katsoitte videon ja kiitos Mr. Hermeettiselle kuvausavusta. Hei, tätä videoa ei muuten ole saatu tehtyä tälleen. Mulla ei teillä kuin webkamera, niin tuosta unboxauksesta olisi tullut vähän tylsää ilman Eetun apua, joten kiitos vielä Eetulle. Ja tosiaan ensi videoon, ensi striimiin. Jes, moro!